No niin, nyt taas pizzan kanssa viiniä. Tää on Nice Lintu Lady Bird Merlot 2019 näin Woolworthsista. Ja tämä on nimetty linnun mukaan, joka pitää nuo rypälekasvut terveinä. Rikas tuossa Kitavaassa. Räjähtäviä makuja löytyy muun muassa punainen marja, valkoinen suklaati, vaniljaakin ja kuiva lopetus. Monipuolinen viini ja minkä tahansa lihan tai pastan kanssa. No, pizzahan on vähän niin kuin pasta. Joo. Tää on Laibach ilmeisesti tehnyt. Tätä on valmiiksi vähän jäänyt jäljelle, että tommonen pieni loraus vaan, mutta ehkä tästä jotain saadaan irti. Hyvin kuiva. Semmoinen aika neutraali. Väri on tummahko tässä valossa ainakin. Joo, tosi tää on semmonen todella kuiva ja perus. Vähän hapalopetus. Marjaa tulee myös sieltä. Tää on tämmönen hyvä perusviini. Et jos ei oikein halua mitään muuta kuin perusmunkun makua, niin tätä varmaan kannattaa kokeilla. 4/5.